Topeliahan oli ensimmäisen maailmansodan aikana venäläinen sotilassairaala, ja täällä hoidettiin maailmansodan rintamalla haavoittuneita venäläisiä sotilaita. No, samalla kun täällä oli niitä miehiä, joita oli maailmansodassa runneltu maailmansodan itärintamalla, samaan aikaan yliopistolla naapurikorttelissa valmistauduttiin lähettämään miehiä Saksaan hakemaan sotilaskoulutusta kansannousuun venäläisiä vastaan. Eli jääkäriliike syntyi loppuvuodesta 1914 ja jo alkuvuodesta 15 ensimmäiset ylioppilaat suuntaisivat Saksaan. Tässä ollaan yliopiston päärakennuksen portailla. Tässä on tietysti paljon historiaa läsnä, paljon tämmöistä missä kerran kuljimme tematiikkaa. Taustalla Senaatintori, joka on rakennettu nimenomaan tämmöisten suurien tapahtumien näyttämöksi, ja sitä se myös oli ensimmäisen maailmansodan ja ennen kaikkea vuoden 17 aikana. Pian maaliskuun vallankumouksen jälkeen Venäjän Itämeren laivaston uusi komentaja Maksimov tulee tänne juhlasaliin suureen juhlatapahtumaan tapaamaan ylioppilaita ja yliopiston johtoa, ja hän toivoo, että nyt voitaisiin vanhat kaunat unohtaa, jääkäriliike voisi tulla vallankumouksen tueksi, koska hänen näkemyksensä mukaan yhteinen vihollinen on tietysti tämä syrjäytetty keisari. Ylioppilaat suhtautuvat tähän aamistuksen varovaisemmin tähän aloitteeseen. Mutta joka tapauksessa juhlasali on silloin täynnä, ja sitten kun Maksimo tulee tähän näin, torilla on tuhat määrin helsinkiläisiä odottamassa, että mitä täällä tapahtuu, ja sen jälkeen Maksimo puhuu helsinkiläisille ja huutaa, nostaa kohtaa eläköön huudon vapaalle Suomen kansalle, vapaalle Venäjän kansalle, ja tori sitten yhtyy tähän huutoon. No niin, nyt ollaan täällä yliopiston päärakennuksen sisäpihalla, taustalla on Unicafe, ja täällä on sitten yliopiston päärakennuksen uusi puoli. Ja tämä uusi puoli tarkoittaa juuri sitä, että vuonna 1917 tässä ei suinkaan ollut tätä rakennusta, vaan tässä oli yliopiston voimistelulaitos ja piirustuslaitoksen piirustussali. Ja vuonna 1917 syksyllä, kun yliopiston lukukausi oli peruttu, ylioppilaalla oli hyvin aikaa keskittyä tähän jääkäriliikkeen tukemiseen, ja näinpä perustetaan ylioppilaiden suojeluskunta, joka harjoittelee sitten täällä. Ja koko syksyn 17 täällä on toimintaa. Tilanteen kiristyessä sitä tehdään entistä enemmän salaa, eli siellä harjoitellaan verhojen takana, vartijat on ovilla, ja kerrotaan, että komentosanoja piti antaa suurin piirtein kuiskaten, koska piti olla hiljaa, ettei toiminta paljastu. Suomi itsenäistyi vuonna 1917 lopulla. Ennen kaikkea merkittävää oli se, että Venäjän hallinto tunnusti Suomen itsenäistymisen vuoden 1917 viimeisen minuuttien aikana. Ja pian seuraavana päivinä sitten keskeiset muut valtiot, Saksa, Ranska, Pohjoismaat tunnustivat Suomen itsenäistymisen. Näinpä sitten 19. päivä tammikuuta, kun vietettiin kevätlukukauden avajaisjuhlallisuuksia, niitä vietettiin kokonaan uudenlaisissa tunnelmissa. Saatiin puhua itsenäisen Suomen unelmista ja tavoitteista. Ja niinpä juhlasalissa oli erittäin juhlallinen tunnelma. Päivän juhlallisuuksia seurasi sitten ylioppilaiden iltajuhla, jossa juhlittiin itsenäistymistä ja ennen kaikkea tietysti jääkäreitä ja heidän taustalla sitten Saksaa. Ja niinpä juhla oli täynnä suuria isänmaallisia lauluja, juhlapuheita, ja juhlassa nähtiin myös, tai enemmänkin ehkä kuultiin, Sipiliuksen jääkärimarssin kantaesitys Suomessa. Ja ylipäätään lehdissä kerrottiin myöhemmin, että kuinka tämä oli ollut suuri isänmaallinen juhla ja tunnelma oli ollut erittäin innostunut ja harras. Ja tässä nimenomaan juhlittiin sitä, että kuinka jääkärit nähtiin itsenäisyyden takuumiehinä. No, tämä juhla tosissaan oli 19. päivä tammikuuta. Viikkoa myöhemmin Suomessa syttyi sisällissota ja tunnelmat olivat jo kovin toisenlaiset.